Eli kone on nyt käynnissä, niin otan tästä ensin tämä kouran käyttö. Eli kun minä vähän painan sen tästä, niin pelaa pelkästään tuo tuolla. Sitten kun minä painan pohjaa tämän napin pohjaan, niin siinä ensin menee nuo karsimaterät kiinni, että se tarttuu tuohon puuhun ja sen jälkeen vähän perässä tulee nuo rullat. Niin se paremmin asemoituu siihen puun rungolle sitten tuo koulu. Tuo. Sitten mä painan täältä tiltin nappia, painetaan tuo. Tilttaa. Eli koura kiinni. Ja sitten kun se aukastaa, niin nousee tiltti ylös automaattisesti. Siihen ei tarvii erillistä nappia. Elikkä saha lähtee tuosta pelaamaan. Nui. Ja rullat toimii sitten näistä kahdesta alemmasta napista. No. Ja koura tiltattuna, niin painetaan syöttönappia, niin koko ajan karsimaterät menee koko ajan, puristaa kiinni myöskin samalla. Perustoiminnan on tuolla tavalla. Jatketaan tuohon kouran lähempään esittelyyn, niin pitää kertoa, että tuo kourahan on ollut toistakymmentä vuotta jo käytössä. Jokunen 1000 kiintoa tehty puuta, mutta silloin kun se valmistui, niin siinä oli semmonen vähän kipupiste, että kun isomman puun kaato ja sitä lähti niin kuin syöttämään, niin se aina pyrki keulimaan se koura, että se etukarsimaterä, kiinteä karsimaterä irtos siitä puun pinnasta joku 50 senttiä ja sen jälkeen se ei niin kuin enää katkaisu oksaa, vaan niin kuin mieluummin taittaa, eikä se niin kuin kulkenut. Ja sitä pitkään mietin, että mikä siinä on se probleema, kun se ei säätämällä, paineita säätämällä se ei niin kuin asettunut se ongelma. Mut sit kerran niin vaan hokasin sitten sen, että totta kai sillä tiltillä pitää painattaa sitä syötön aikana sitä kouran etupäätä alaspäin. Että se oli niin yksinkertainen se ratkaisu siinä. Joku olisi varmaan heti tiennyt tuon, että niinhän se pitää tehdä, mutta eipä se tullut itselle sitten mieleen. Että sitä varmaan käytettiin vuosi pari sillä tavalla, että se aina vähän harmitti, että ei se nyt oikein niin kuin pelaa. Mutta sitten lopulta sai kohdalleen senkin. Sitten toinen juttu on, että jonkun verran olen aina nähnyt keskustelua, kuullut siitä, että traktoriin kytkettävän kouran pitäisi olla mahdollisimman kevyt. Että kun tuossakin on sitä painoa jo tulee yli 300 kiloa ja on kevyempiäkin kouria. Sitten tuossakin on 4 syöttömoottoria ja monet kourat toimii ihan hyvin 2 syöttömoottorilla. Sehän tuo painoa kanssa. Mutta sitten jos ajatellaan sitä isompaa puuta, niin kyllä se kouran massa siinä kuitenkin auttaa siinä hankalempia oksien karsinnassa. Että kyllä se massa tuo niin kuin myös sen voiman siihen karsintaan, että niitä saa tehtyä. Ei ole oikein semmoista ensiharvennuskuviota ollut, ettei siinä ole jotakin tienlaitaa, ojanlaitaa, pellonlaitaa, jossa ne puut on kasvanut niin kuin järeämmäksi, mitä keskimääräinen puusto siellä on. Eli mitä enemmän ne on saanut valoa, niin sen isompia oksia siellä on. Ja jos niitä ei saa tehtyä, niin sitten ne vaan jää sinne. Ja niistähän sitä eniten sitä puutakin niin kuin tulee siinä harvennuksella. Että sen takia mielestäni siinä kourassa niin kuin saa ollakin sitä massaa, että sillä saa tehtyä ne satunnaiset hankalemmatkin puut sieltä pois samalla kertaa, että se ei jää kesken se työ. Tässä on tosiaan tää
tuosta harvesterin päästä, niin tää on tullut joskus itse kädillä mallinnettua liikeradat niin kuin tähän, että miten nämä menee. Ja perusjuttuna niin täällä on teräketju öljysäiliö. Sitten on tää kiinteä karsimaterä. 2 liikkuvaa karsimaterää. Täällä on 3. paikka, mutta se on poistettu niin kuin tarpeettomana käytännössä. Ja mittapyörä on sitten tuossa. Sitten vetorullat on sillä tavalla, että tässä maharullalla on 2 moottoria. Ja sitten nämä päävetomoottorit on tässä. Ja se menee silleen, että se öljy menee ensin näiden moottorien lävite ja ne tavallaan jakaa sen öljyn sitten kahtia ja sen jälkeen se tästä menee tälle moottorille ja sieltä lähtee tankkiin. Näissä ei ole niin hyvä vääntömomentti mitä näissä päävetomoottoreissa. Mutta ne jakaa sen öljyn nyt sillä tavalla, että se lähtee 2 suuntaan tuosta jakamaan. No sitten on saha on tuossa, että mäkin on tullut itse silloin suunniteltua ja sorvailtua nuo osat. Tuo on kyllä ihan hyvä ollut, ihan mekaaninen kiristys on tuossa, että ei ole mitään hydraulisia kiristyksiä kylläkään, mutta harvemminpä on tarvinnut kiristää sitä kesken työn, että kyllä se melkein sitten kun ketju vaihtuu, niin kiristys on silloin. Tähän muuta. Tässä on se, täällä näkyy anturiste, tuolla se paksuusmittaus, se on toiselta rullalta. Tulee sit siitä. Ja tässä on pelti auki, niin näkyy vähän tänne venttiili juttuihinkin sisälle, että täällä on sahan venttiiliä ja rullien venttiiliä ja rullan puristusventtiiliä tuolla ja tuolla alla on sitten tuo ketjun voitelu liittyvä venttiili. Näkyy siellä. 2 tilttisylinterillä ja mitähän muuta. Sahan moottori täällä on ihan hammasratasmoottori, hammaspyörämoottori, mutta kestää kyllä monta vuotta tuossa ja aika monta kertaa edullisempi kuin mäntämoottori. Ei toki ihan niin hyvä niin kuin vauhdin puolesta ei ihan niin hyvä ole, mutta toimii aika mukavasti kumminkin. On mitoitettu sillä tavalla, että joku 3 metriä on se teoreettinen syöttönopeus. Ja käytännön syöttönopeus on siitä sitten jonkun verran pienempi. Maksimipuu voisi olla siellä 30 sentin tietämillä ja painoa ei ole mitattu, mutta varmaan vähän yli 300 kiloa. Riippuu ihan mitenkä tää letkutustakin siihen aattelee, että kyllähän nuokin tuossa painaa, että vaikka se koura itsessään olisi jotakin, mutta helposti tulee 50 kiloa tänne povin päähän näistä letkuista. Ja tämmöistä pientä esittelyä, niin tilatkaahan kanava, jos siltä tuntuu. Laitetaan seuraava kerran videota omavalmisteisesta klapikoneesta, kunhan päästään niihin touhuihin. Niin olkaahan kuulolla. Morjes.